Tervehdys jälleen kerran, rakkaat lapsukaiset. Minulla olisi teille suuria ilouutisia. Te saatatte muistaa mun muilta videolta Lassin. Mua ei kiinnosta Jusu. Jusu, fuck you. Mut joo. Miehen, joka seisoo miesrintamalla AK-47 kädessä. Miten naisrintama? Ei, no naisrintama on ihan miesrintamalla on AK-47 kädessä. Hyi! Mitä? Se tarkoitti sua, että mites naisten kanssa. Miehen, jonka kanssa mä kävin mäkkärissä. Itse asiassa mä kyllä jätin syömättä, kun mä tiesin, että sä maksat. Meinaatko? Joo, kyllä mä tiiän. Jos mut pyytää jonnekin, niin silloin torjutaan. Miehen, joka teki kyseisessä mäkkärissä maailman kuivimman hampurilaisen. Vanha kunnon klassikko, ai jumalauta. Nyt on hyvä. Ei vittu mitään välissä, ei vittu mitään. Miks kaikki soittaa kuiva? Miehen, joka kuin taikaa, ilmestyikin yhtäkkiä Kuopiossa meikäläisen viereen istumaan bussiin 5 tunniksi putkeen, joka oli tosi kiva. Hän on mies, joka soittaa mulle 3 aamuyöllä ja kertoo wuffeli-puffeli fantasioistaan. Hän on mies, joka livestriimissä alkaa esittelemään aikuisten pelejään ja vahingossa vilauttaa itse ottamansa screenshotin jättikyrsästä. Mua näkyy Fetish Room Simulator, kyllä mulla tämmönen peli on. Mitä fetissä ei siinä pelissä on? Siinä on aika monia toimintoja. Mitä vitun väli sillä on, onks mulla jotain tommosia? Se on vaan peli. Se on vaan peli. Se on peli vaan. Eiks ihmisiä saa olla mitä pelejä vaan se haluaa? Tämä mies, tämä legenda, Lassi Coolman, on tehnyt OnlyFans-tilin. Ja te tiedätte tasan tarkalleen, mitä se meinaa. No niin, mutta sen pidemmittä puheitta, meikäläinen on nyt täällä nettisivuilla. Tässä näin katson tätä Lassin fanisivustoa. Tää on tosiaan $15. Se on 13,8 euroa. Mä halusin muistuttaa, että Wuffeli Puffelin OnlyFans oli vaan joku 14,60. Mutta sitten taas Somekiisun OnlyFans oli hieman kalliimpi. Se oli tyyli joku 17. Katsotaas. Mä voin tarkistaa ne täältä. Somekiisu oli 16,50. Toivotaan, että Lassille tulee ilmoitus, että mä oon tilannut tän OnlyFansi. Okei, äijät, jos mun pitää kertoa nyt. Nyt mä olen ostanut sen. Okei, nyt mä olen ostanut sen. Musta tuntuu, että oli 16. Mulla on hyvin vahva fiilis, että täällä ei ole Lassin kullia. Mutta me tutkitaan. Me lähdetään antamaan niinku faktat, totuus ja analyysi. Alavapar King. Mitä hän tarkoittaa tällä? Mikä vitun alavapar? Siinä oli video, missä Lassi tekee uimahypyn. Tosi helvetin hienoa. Katujen kuningas kesäfiiliksissä, se on meidän seuraava video. No okei, tässä videossa Lassi oli niinku uimapuvussa. Et kai nyt toi nyt on jonkinlaista kontenttia, sitten kyllä tällä varmaan joku pystyy niinku suorittaa, mut. Sitten se kans kaataa tota lonkeroa sen päälle, niin se oli ihan hyvä stuntti. Mä annan tälle videolle 2/10. Okei, täällä on maailman tyhmin kuva Lassista uima-asussa. Ja tän kuvateksti on: olisiko tää sun oma vesipedosi? Nyt on Lassi käynyt paha kirjoitusvirhe. Tää kuva on aivan mahtava. Voisinpa näyttää tän teille. Musta vähän tuntuu, että Lassi postas tyyliin eilen, että se oli uimassa tai jotain, niin ne on eilen saanut videot, joo, tehdään vittu OnlyFans. Ja sit ne on kuvannut nämä kaikki videot eilen. Mä oon aika varma asiasta. Tän seuraavan kuvateksti on: tulkaa tänne, tytöt. Daddy odottaa teitä. Ja tässä Lassi istuu ilman paitaa sohvalla. Ihan paska kuva vielä. Silloin, siis toi vittu... Toi vitun ilmeä tää kuvateksti. Okei, mä yritän välittää tän asennon, missä Lassi istuu tossa kuvassa nyt. Big Dick Cap Man. Ja tässä on Lassi Coolman lippis päässä. Mutta musta tuntuu, että se Big Dick on Cap Man. Sä pistit pilku väärään paikkaan, man. Big Dick Cap Man. Sitten täällä on hyvää kesälomaa kaikille sugarmameille, missä Lassi tekee uimahypyn ja silloin mekko päällä. Sitten täällä on vähän Smirnovia poskeen ja tässä on kuva Lassista Smirnov-pullo kädessä. Ei ees ota poskee! Broidi. Sitten täällä on Europapa Daddy
Lassi. Tuollainen vitun ihme emoji ja squirttaus emoji. Ja tässä Lassi tanssi ilman paitaa. Tanssi ilman paitaa, siinä se. Ja siinä oli kaikki Lassin OnlyFans-postaukset. Heitto ovikella soi. Heitto ovikella soi. Heitto ovikella soi. Oikeesti tää vitun Lassin OnlyFans on ihan vitullinen pettymys, siis ihan vitullinen pettymys. Lassi on täällä pelkästään ilman paitaa. Mä en vittu näe ees sen kullia täällä. Mikäs on meidän loppuanalyysi Lassin OnlyFansista? Mä sanoisin, että ei ollut ihan sitä kontenttia, mitä mä olisin toivonut. Ei ollut ihan sitä kontenttia, mitä olisin toivonut. En mä voi oikein sanoa niinku mitään muuta, että kyllä nyt toi Buffeli ja somekiisun OnlyFans oli paljon parempaa kontenttia. Et tietysti niin kun, jos saisit halunnut jotain enemmän, niin sua varmaan harmittais ostaa tää OnlyFans. Mä nyt ei harmita, kun varmasti tosi moni kattoo tän videon, kun ne haluu tietää, mitä täällä on. Ja mä teen tämmösen niinku yleisen palveluksen, okei. Teidän ei nyt tarvi antaa $15 Lassille, kun minä tein sen. Mutta joo, en mä tiedä, mä annan tälle kyllä vittu 1/10. Kyllä, Lassi, täällä pitäisi olla kuvia sun kyrvästä. Mutta joo, tää oli varmaan joku juoni, että se pääsis tekee Buffelin kanssa sen videon, mistä se puhuu. Et tilatkaa, jos tilatututtaa, tykätkää, jos tykätytyttää, ja ostakaa tarroja täältä näin. Sitten on semmonen tommonen alekoodi, millä tekee noin jutut. Ja sit on tosi siistii.